Arvoisat katsojat, nyt on viimeinkin käsillä totuuden hetki, kun saadaan aivan pian tietää, kuka sketsihaamoista on voittanut tämän vuoden sketsihaamokilpailu. Lalli. Tavataan ensin kilpailusta jo aiemmin pudonneet hahmot ja kysellään vähän hieman kuulumisia. Tervetuloa hahmoneuvostoon. Turvallisuushenkilö Ari Stevari, onko tilanne hallinnassa? Niin siis täysin. Ymmärrän. Pannainen, putosin jälleen ensimmäisenä. Mahtavaa, tervetuloa. Tervetuloa myös MC Jusu. Sori. Sulla oli näköjään vähän kiire, onks jotain, onks ollut keikkaa? Siis mä melkein myöhästyin, kun mulla oli niin paljon hahmokeikkaa. Joo, ymmärrän. Missä sä oot ollut keikoilla? No, olohuoneessa. Keittiössä. Eteisessä. Okei, no mutta se on kiva, että on keikkaa. Tervetuloa Jusu. Kiitos. Lordi Lalli, onko Lallilla nyt hyvä olla? On. No hyvä, hyvä. Tervetuloa Lordi Lalli. Joo. Sitten Karjalan Gandalfi, mä kuulin, että sulla on joku rakennusprojekti menossa. Rakennat sä omakotitaloa nyt paraikaan? Ei, kun minä rakennan helvettiä. Lappiin. Se piti olla semmonen uusi teemapuisto and. Se oli virhe. Joo, mikäs virhe se? No viikatteen Kalle piti viihdyttää turisteja esiintymällä pelsepuuppina. Heti kun se vetäs kaviot jalkaan, niin siitä tuli lappalainen gay-ikoni. Aslakit vei sen moottorikelkalla tunturiin Norjan puolelle. Ei jäänyt Kalle parasta kuin rillit hanke. Voi, tää on varmasti kovin raskas. Tervetuloa siitä huolimatta. Ja sitten vielä viimeisenä täällä kalavaleinen jäsenkorjaaja Rontko Teus Hittavainen. Ei maksa mitään. Ei varmaankaan. Kerros mulle, mitä lahkoon kuuluu. Oh, ienetti, niin minä kerron, mitä lahkoon kuuluu. Nimittäin tässä maassa on tehty viranomaissäädöksin lahkon johtaminen käytännössä mahdottomaksi. Minä vaihdoin alaa. No, minä olen nykyään, minä teen stand-up-komiikkaa. Suomalais-ukrilais-neandertalilaista stand-up-komediaa. Okei, kuulostaa hyvältä. Voisiko sulla heittää joku vitsi meille on tässä? On ennenkin, kun mulla on heittää joku vitsi meille tässä. Se menee näin. Suomalainen, ruotsalainen ja ukrilainen oli saunassa, koska niillä oli saunavuoro. Sitten ovesta kävelee sisään ilman vaatteita neandertalilainen, johon ruotsalainen... Oho, onpa kaverilla otsaa, vaikka ei ollut. Se oli hieno. Se oli oikein hieno vitsi. Kiitoksia pudonneet hahmot. Tällä toisella puolella meillä on illan finalistimme ja hahmot. Nyt teillä on mahdollisuus esittää vielä mieltä askarruttavia kysymyksiä ennen kuin päätätte, ketä äänestätte. Jusu, ole hyvä. Yes, kiitti Ope. Okei, arvon finalistit. Voisiko joku selittää lyhenteen KPS? KPS. Krimi. Putin sukellusvene. Okei. Okay. Mä mietin vielä vähän aikaa, Pasi. Juu, ei kun tää on helppo. Tuo se on Tessi tärkeä alakohta. Kaffelpojat sassi. Nyt mä tiedän. KPS, painaa jaksaa työntää. Kiitos. Okei. Okay. No niin, mitä se Jusu, tää KPS tarkoittaa? Kaipaan Paasanen sinua. No niin, mennään seuraavaan kysymykseen. Arilla onkin siellä jo. Kysymykseni on osoitettu Salmen Pasille. Salme, nyt kun sinusta on tullut merkittävän yksityishenkilön asemesta myös merkittävän julkisuuden yksityishenkilö, ja se saattaa tuoda mukanaan tiettyä turvattomuuden tunnetta, kuinka käsittelet sitä? No juu, en mä tiedä. Ei mun semmoista turvattomuuden tunnet varsinaisesti ole tullut. Et kun mä oon orava, niin ainoa oikeastaan, mitä mä en oikein kestä, niin on vesi. Et vettä mä koita välttää viimeiseen asti. Varsinkin paareissa. Selvä, hyvä. Vai niin? Ja sitten seuraava kysymys. Onko kumpis teistä? Onko Gandalfin vuoro? Joo. Kissi, nyt kun Kalle ei voi enää tarjota minulle lämpöä, niin on jatkuva stersi päällä. Saisit siellä sen laukeamaan? Kyllä saisin. Suosittelen sulle tällaista taimasäätskuumakivihierontaa. Siinä laitetaan kiukaankiviä tynnyriin, mennään itse perässä, laitetaan joku työntämään tynnyri alas mäkeä. Kun tulee tulos, olet kuin munasta kuoriutunut. Sitten Lordi Lalli. Minä haluan kysyä, Svedu, miten minä saan siitä, että minä äänestän sinua? Minä en ole Svedu, minä olen Ryssä. Kyllä, upeaa.
Minähän annoin sinulle lahjuksena jo kullitetun täytekakun. Kyllä. Kuka viimeisenä jossain on idiotti? Ei ku Lalli, ei lähdetä vielä. Ei mennä mihinkään, me siihen hetkeksi. Ai se ei kypsä vielä. Meillä olisi aikaa yhdelle kysymykselle vielä. Rotkoteus, haluatko sä kysyä jotain? Minä haluan kysyä sinulta, Pasi Salmeen. Mikäli sinut jostain syystä valitaan sketsihahmoksi, mitä aiot asemassasi tehdä parantaaksesi tämän maan nurkkaan ajettujen mielipuolisten lahkojohtajien ahdinkoa? Joo. Erittäin hyvä kysymys. Hintkoteus Rottavaiselt, kiitos vaan. Mähän edustan tällaista yhtä lahkoa, tämmöistä, mihin kuuluu yli miljoona suomalaista, tämmöinen kuin SAK. Ja kato, se on semmoinen kattojärjestö, että sen alle mahtuu kaikenlaista mielipuolta. Terveisiä vaan Rädytimolle. No niin, kiitoksia oikein paljon hyvistä kysymyksistä ja vastauksista. Ja kerrotaan kotikatsojille nyt tiedoksi semmoinen, että äänestysaika on nyt päättynyt. Enää ei voi äänestää ja nyt on meidän pudonneiden hahmojen aika äänestää omaa finaalisuosikkia. Olkaa hyvä. Eräs vähemmistö varsinkin on lähellä sydäntä, nimittäin kissit. Minulle ei jäänyt muuta vaihtoehtoa kuin äänestää sydänystäväni Svetlana 10 kertaa. 11-vuotiaan tyttönä mun on vaikea vastustaa eläinhahmoja. Ei kun olisinko voinut äänestää Heikkiä? Ei! Kunhan se on multa pois. Minä en löytänyt kynää. No niin, nyt loppu leikki. Aivan tuota vikaa kerrotaan, kenestä tulee vuoden sketsihahmo. Finalistit, jännittääkö? Kyllä jännittää. Juu, sillä kai. Mulla on kädessäni tää suunnattoman arvokas kultainen kruunu. Ja kädessäni kultainen kirjekuori, jossa lukee 3 parhaan järjestys. Mä oon saanut äänestyksen tulokset ja avaan kirjekuoren ja kerron ensimmäisenä, kuka teistä sijoittui pronssille. Kolmannelle sijalle tällä kaudella putouksessa sijoittui Svetlana Rönkkö. Upea! Kyllä, upea. Onneksi olkoon, Svetlana. Kiitos, Karvin. Kerro, Svetlana, vähän tunnelmia nopeasti vielä kameralle ennen kuin lähden. Kiitos kaikille. Sydän täynnä rakkautta. Upea! Kiitos, ystävät tavarit. Kiitos. No niin, tulkaahan tähän molemmille puolille. Niin. Seuraavaksi kerrotaan sitten putouksen tämän kauden. On nopea, kato, mulla rupeaa jo viiksekin putoa. Koita kestää hetki vielä. Mä yritän. Seuraavaksi kerrotaan putouksen tämän kauden sketsihahmokilpailun voittaja. Putouksen voittaa tänä vuonna Salme Pasi! No se on kai! Sillä ei kai! Tuu tänne! Tuu vaan! Hei! Kattokaa mahtavaa, otit kaverin mukaan! Sillä ei kai! Pasi! Kerro lyhyesti, mitkä ovat nyt voittajan tunnelmat? Tää tuli mun tiedäks aikamoisen yllätyksen. Mä oon hiukan sanaton, mutta kyllä mä veikkaan, että tuolla Helsingin yössä niin
voi olla nyt tänään vipinä, jos hyvin menee. Kuulostaa hyvältä.